Tervetuloa seuraamaan lähiverkon asennusta. Lähiverkolla tietokoneet ovat yhteyksissä toisiinsa, joka mahdollistaa muun muassa tietokoneiden toistensa etäkäytön ja verkkotulostamisen. Ensimmäisenä, kun tietokoneet ovat otettu käyttöön, on määriteltävä laitekohtaiset yksityisosoitteet tietokoneen verkkoasetuksista. Verkkoasetukset on löydettävissä ohjauspaneelista. Yksityisosoitteiden määritys aloitetaan ohjauspaneelista valitsemalla verkko- ja internet-asetuksista, jonka jälkeen mennään kohtaan verkko- ja jakamiskeskuksesta sovitinasetuksiin, josta valitaan paikallisen sovittimen ominaisuudet ja määritetään sille IPv4-osoite, joka on muotoa 192.168.0.x. Ota myös huomioon, että verkkoasetuksien muuttamiseen vaaditaan järjestelmävalvojan oikeudet. Kun kaikille tietokoneille on määritelty yksityisosoite, niiden välinen lähiverkkoyhteys testataan käyttämällä komentokehotteella komentoa ping. Komentokehote on löydettävissä käynnistysvalikon hakulaatikosta. Kun tietokoneiden välinen yhteys ping-komennolla on todettu toimivaksi, on aika kokeilla tietokoneiden etäkäyttöä. Etäkäytettävän tietokoneen ohjauspaneelista on ensimmäisenä varmistettava, että etäyhteys tietokoneeseen on sallittu. Vihko auki. Etätyöpöytäyhteys aloitetaan etsimällä se käynnistysvalikon hakulaatikosta. Ruutuun tulee pieni ikkuna, johon tulee syöttää etäkäytettävälle tietokoneelle määritelty yksityisosoite. Ikkunasta on myös mahdollista laajentaa lisäasetukset tarvittaessa näkyviin. Yhdistäessäsi etäkäytettävän tietokoneeseen voit joutua syöttämään etäkäytettävän tietokoneen käyttäjänimen ja salasanan. Kun etäyhteys on muodostettu, ruudulle aukeaa etäkäytettävän tietokoneen työpöytänäkymä, jolloin voit käyttää tietokonetta täysin vapaasti. Seuraavaksi asennamme verkkotulostimen lähiverkkoon. Asennuksessa käyttämämme verkkotulostin on Xerox-mallia Phaser 6180. Verkkotulostimen asetuksessa tulee määritellä tulostimen yksityisosoite, kuten aiemmin tietokoneisiin. Sen jälkeen tulostin lisätään tietokoneelle ohjauspaneeliin laitteet ja tulostimet kohdasta. Automaattisen verkkohaun pitäisi löytää tulostin automaattisesti, kun avaat ohjauspaneelista näkymän nykyisistä laitteista ja valitset lisää tulostin. Tämän jälkeen voit muuttaa jotakin asetuksia haluamaksesi, kuten verkkotulostimen jakamisen. Kun asennus on valmis, niin tietokoneet ovat valmiita käytettäväksi. Kiitos katselusta!